täytyy pysyä sisällä. Kyllä ärsyttää, ei ole mitään tekemistä. Kaikki lapset pihalla, niillä on siellä mukavaa. Kyllä ärsyttää, ei ole mitään tekemistä. Oi voi, mik nyt onnen tois? Taudin selättää, on kylmän nenänpää. Oi voi, mik nyt onnen tois? Miksi kipeänä täytyy pysyä sisällä? Ei ole mitään tekemistä, voit uskoa, kyllä ärsyttää, kun kaikki lapset pihalla. Kyllä ärsyttää, ei ole mitään tekemistä. Vanhemmat yrittää ymmärtää, ei ne taju. Oi voi, mik nyt onnen tois? Taudin selättää, on kylmä nenänpää. Oi voi, mik nyt onnen tois? Taudin selättää, on kylmä nenänpää.